tavoitteena on niin kuin ihan keskittyä täysillä tähän urheiluun tällä hetkellä, että koulun haen nyt tänä keväänä taas ja sinnekin olisi tavoite päästä, mutta kyllä minä olen nyt miettinyt, että nämä lähivuodet tulevat 5 vuotta ainakin katsoa, että mihin niin kuin rahkeet riittää. Ja käyn ampumassa stadionilla, nyt on käynyt talvella semmoinen 3 kertaa viikossa, että talvella on tietysti kisoja on sitten viikonloppuisin, niin sitä ammuntaa ei niin paljon, että kesällä se on kyllä varmaan 5 kertaa viikossa. Ukonniemen alue palvelee niin kuin minun kesäharjoittelussa aika hyvin, että tässä on nyt tämä uusi rullahiihtorata ja sitten tietysti tämä ampumastadioni, että pääsee niin kuin reenaamaan ammuntaa. Sitten tietysti noi maastot on muutenkin ihan ok, että Imatrallehan tulee se ensimmäinen lumen latu tulee silloin jo marraskuun alkupuolella. Hyvä, että niin kuin silleen, että ei tarvitse sitten lähteä niin kuin alkutalvesta lumeen peräpakosta mihinkään pohjoiseen. Niin, no tulevaisuudessa niin kuin olis kyllä todella hienoa, että jos tänne niitä kansainvälisiä kisoja saataisiin, maailmankappia ja muuta. Että kyllä tämä on niin kuin monelle, niin kuin, että tämä ei ole vaan pelkästään miun ja urheilijoiden kannalta, vaan ihan niin kuin kaikkien imatralaisten kannalta tosi hyvä juttu. Uusi stadion on kyllä hieno kokonaisuus, että kyllä täällä on hyvät puitteet nyt tehty ja alusta vaikuttaa hyvältä, että on tasainen ja sopiva kimmosa. Että aikaisempahan tässä on nyt parempaa, että yleisö on lähempänä, että katsomot on hyvin tuotu tiiviisti ja kaikki oheispalvelut on loistavasti tarjolla yleisölle, että ei tarvitse enää jonottaa, jos sattuu olemaan paljon yleisöä. Ja toivon mukaan läheinen katsomo tuo myös yleisön tunnelmaa sitten vähän lähemmäs myös pelaajia. Pesäpallosaralla on tänä kesänä tuleva nuorisoleiri ja ensi vuonna Itä-Länsi. Kyllähän pelaajan näkökulmasta on hieno paikka ja mahdollisuus, että tässä pystyy alku- ja loppuverittelyt hoitamaan vaikka pururadalla ja tuntuu, että on oma stadion.